menivät, että 40 000 ihmistä on menneet sinne Gezipuiston Taksim alueelle ja heti hyökkäyksen jälkeen miljoonia olivat siellä. Ja mun tyttären mukaan, että 2 miljoonaa oli siellä. Ja sitten kun paljon ihmisiä ja organisoitiin, että ihmiset menivät itsestään sinne, ei ole tuttunut ketään toisia, ei ole ollut mitään että puolueita. Tai sitä, että kutsuttiin ihmiset sinne. Ihmiset menevät omassa tahdossaan, omalla mielenosoitukseen. Ja sitten siellä järjestetty, se on hyvin, hyvin organisoitu heti, että keittiö on avattu, ihmiset vievät sinne kotoa tai ostavat joku kaupasta ruokaa, juomia ja kaikenlaista teetä, kahvia. Ja sitten järjestetty siellä, että yhteinen keittiö ja ilmaiseksi ihmiset saivat sieltä ruokaa. Ja sitten reviirisairaala, kun ihmiset loukkaantuvat, sitten ei voi viedä heti sinne sairaalaan. Sen ensimmäiset ensiavut tehtiin se reviirissä ja se oli iso teltta. Ja sitten vapaaehtoiset ihmiset olivat kaikki siellä, joku kirurgia oli, lääkärit olivat, sairaanhoitajat. Kaikki olivat siellä että, vapaaehtoisena ja ensimmäiset avut tehtiin siellä. Sen jälkeen että ihmiset ohjattu se sairaalaan. Ja kirjasto, se rakennettiin siellä kirjasto. Kirjastossa oli, kirjastossa oli monenlaisia erilaisia kirjoja. Se annettu ihmiselle että lukemaan ja viemään kotiin. Ja ihmiset voivat omaa kirjoja sinne ihmisellä. Ja sitten oli myös tätä työpajoja lapsille ja aikuisille, että teatteriesityksiä oli, lukuhetkiä oli ja kaiken näistä, että musiikkia oli. Ja se on, ihmiset oppivat organisoimaan sitä ja saamaan kaikkia tietoja, että miten ja miten tehdään ja mistä saadaan se tarvikkeita. Ihmiset tuovat itse. Joku on keittänyt kotona ruokaa ja veivät sinne. Joku on ostanut juomat ja sen vievät sinne. Kaikki on sitä, että ja ihan lyhyessä ajassa, että viesti menee Twitterin tai Facebookin tai sähköpostin tai puhelimen avulla tai välityksellä ihmisille, että tätä me tarvitaan, lista menee heti. Ja ihmiset toivat siellä. Ja sitten, että ei saa olla, että sairaalaan tulee myös, että haavahoitotarvikkeet tai hengen avauksen, että inhalaatio tai muita. Ihmiset tuovat omaa kotoa sinne. Se organisaatio oli mielettömän hyvä ollut siellä. Ja alhaalla oikealla puolella on, että hyökkäyksen jälkeen tuo yhdellä vasemmalla olevaa se kirjasto. Se on tiiliste tehty ja ihmiset rakensivat itse tiiliste siellä.